No niin, nyt. Tässä on tämmönen harrinta ja pirkoota tämmönen. Kato, kuka siinä on kenties nuorena. Sinä. Sitten tuli tämmöstä. Vatsari sinistä. Näin aattuna. Tää tuo tuli postissa. Sit siinä tietenkin oli... Tommonen. Niin. Ja... Tommosta, mikä tuo on? Tohvetta. Hyi. Tohve on paha. Tukkeksi. Persiä. Sitten näitä suolasia. Sitten vielä jatkuu. Aha. Jaha. Sitten tämmösi. Tuu tän lähelle. Nää on katottu ekokki. Niin on. Sitten tuli tohon. Tunnetko kuka siinä? Niin on, siellä on kuvia pas. Kuka siinä? Niin, Ullan tyttö. Laura. Niin, Ullan tyttö. Niin, Laura. Hänen tyttären tytär. Niin. Lappena kirkko. Näyttää olevan. Siinä on ristiäisiä. Haluatko nekin nähdä? Näin, siellä on ristiäis. Esimerkiksi. Nuohan se näikin. Eiks näe? Sitten siinä on. On siinä. Kubi A. Niin. Tämmönen. Tuossakin sukukuva. No siinä on kaverikuva. Ei kuin kuka. Ai Pekka ja Jyri Paas. Niin. Joskus. Sitten siinä ja sitten siinä yksi henkilö, kuka... Että semmosia. Semmosia kuvia, Paas. Pitikö me ottaa siusta, kun sä tutkit jotain? Vai paatko se video tulemaan? Ai, miepä sä laitan nyt tämän videon tulemaan, jep.